Välierä on pelattu ja Suomelle paikka pronssiottelussa. Ruotsi menee loppuotteluun, on jälleen Tamin tuomion aika ja aloitetaan nyt flopeista. No joo, floppi oli oikeastaan tämä tapa, jolla me pelattiin, eli sulla on pelitaitava joukkue vastassa. Mä ymmärrän sen kokeneena valmentajana, että ei tuommoista peli-identiteettiä ei voida niin kuin vaihtaa. Se ei ole mikään tämmöinen, että pannaan niin kuin, tosta vaan katkaisia päälle. Mutta siinä vaiheessa, kun me jäätiin niin kuin jalkoin, siinä viimeistään 3-1, mä peräänkuulutin tämmöistä niin kuin desperate hakija, joka nyt tarkoittaa siis ensinnäkin rohkeita poikkeuksellisia yksilöratkaisuja. Tämmöinen on ihan sama häviksi 3-1 vai 7-1. Niitä mä jäin niin kuin todella kaipaamaan. Eli summa summarum, se tapa, jolla me niin kuin lähdettiin taktisesti tätä peliä, ja varsinkin kun jouduttiin alle, kuinka sitä jatkettiin, niin se oli musta floppi numero 1. Mutta mennään sitten positiivisiin asioihin. Mitä toppeja löytyy pelistä, jota voidaan sitten hyödyntää, kun vastaan tulee iso ja vaarallinen Venäjä? No Topi tuli ehdottomasti meidän siis nämä huippulaajakkaat nuoret pelaajat. Jos nyt otetaan 2 sinne semmoista niin kuin ranskaveljet sanoo crème de la crème, niin se oli siis peräpäästä Julius Honka. Mieletön itseluottamus kiekon kanssa, loistava offensiivinen pakki. Ja sitten toinen on siis Absolut Sebastian Aho, joka niin kuin liitää, lentää tuo jäällä, pitää vastustajia lähes niin kuin pilkkanaan. Niin ja niihin veliin myöskin sitten niin kuin, tavallaan siihen heidän niin kuin energiaan, itseluottamukseen, innostukseen, tämmöiseen niin pitää rakentaa se huomenna. Toivotaan, että sieltä löytyy avaimet sitten pronssimitaliin, koska on se mukavampi lähteä varmasti Leijona-joukkueen kotiin mitalit kaulassa kuin ilman. Tämä oli tässä. Huomenna vielä tuomio, totta kai pronssipelin jälkeen.